ensimmäisenä kun laitteen käynnistää, niin vastaan tulee profiilit, eli harrastuksia varten, ja jokaisen profiilin saa omat asetukset, eli kartalle esimerkiksi saa eri datakentät. Ja näin niitä ei tarvitse joka kerta käydä manuaalisesti vaihtaa. Ja kun profiilin valitsee, niin tulee ruutu, josta pääsee rekisteröimään laitteen Geocaching.comiin. Sen jälkeen laite hakee aktivointikoodin, niin näyttää URL, johon tulee mennä vaikkapa älypuhelimella, jonne sitten syötetään laitteen ilmoittama koodi. Näin. Ja sitten laite paritetaan puhelimen kanssa. Puhelin näyttää, että homma onnistui, jonka jälkeen GPS hakee tilitiedot Geocaching.comista. Tämän jälkeen voi aloittaa geokätköily. Päästään kartalle. Ja live-kartalta voidaan laitetta pyytää hakemaan geokätköt painamalla refresh-painiketta, jolloin laite hakee ruudun keskipisteestä kätköt. Tällä kertaa saatiin 5 kätköä. Internetin tietolähteiden mukaan 25 kätköä on maksimi, mitä kerralla voidaan hakea, mutta käytännössä itse olen joka kerta saanut vähemmän. No nyt tällä kertaa taas tuli sitten reilu 10 kätköä, että hieman vaihtelee. Täältä päästään lataamaan joku tietty kätkö antamalla GC-koodi. Tällöin haetaan yksittäinen tietty kätkö. Kätkön tietoja päästään täältä katsomaan, ja kun kätkön tiedot valitsee, niin silloin laite hakee loput tiedot kätköstä, eli alkuun kartalla haetaan vain perustiedot, ja tällöin tämän jälkeen haetaan kätkökuvaus ja edelliset logit sun muut. No sitten laite tukee myös geocache-listoja, joskin nimi on vähän harhaanjohtava, sillä bookmark-listoja laite ei tue, vaan kysymys on pocket-querystä. Ja jos haluaa ladata pocket-query, niin tulee mennä tänne laitteen geokätkelyasetuksiin, josta löytyy Geocache Lists, jonka jälkeen laite näyttää kaikki Geocaching.comissa saatavilla olevat pocket queryt listassa. Tästä voidaan nyt valita. Mulla on tässä Amsterdamista 1000 kätkön pocket query, ja täältä painamalla synkronoi laite rupeaa hakemaan kätköjä sitten. Haku kestää todella kauan, ja voi olla, että tämä video ei riitä tämän haun loppuun näyttämiseen. Eli käytännössä, jos haluaa 1000 kätköä, niin edelleen kannattaa se USB-viuha laittaa kiinni. Sitten löytyy Auto Upload Logs-toiminto. Jos se on päällä, niin laite lähettää kätkölokkaukset suoraan Geocaching.comiin. Tää ei tarkoita, että se lähettää sen feednotena, vaan laite lokkaa kätköt löydetyksi suoraan. Muista uutuuksista mainitsemisarvon tietenkin ilmoitukset, joista nähdään mitä kännykässä tapahtuu kätevästi kavamatta sitä taskusta. Ja sitten myös säätietopalvelut, josta löytyy kartta, mistä näkee sääennusteen, tai itse asiassa pilvialueet, mitkä tällä hetkellä valitsee, eli ei ennustetta, mutta kuten nähdään, niin tää ei nyt kauhean hyvin pilviä meille näytä, tai tänään on vaan pilvetön päivä. Mutta sitten myös ennusteen puolelta saa ihan asialliset tiedot. Lisäksi voi ladata myös Connect IQ appseja GPS:ään, ja hyvin pitkälle muutoin täältä löytyy sitten kaikki samat toiminnot kuin aiemmista Oregoneista: taskulamppua, kellohälytystä, virpineitä käyttöä ja niin edespäin.